Game of Splash 3, kun ratkaiseva ja viimeinen Game of Splash. Kolme! 2, 1, sit mennään. Oikein hyvää huomenta. Tänään kuotaan Game of Splash 3. Kello on 8. Vähän väsyttää, mutta ei anta se haitata. Te tiedätte kyllä mikä on meininki. Joukkueet on samat. Täällä on lehmät. Ja täällä on mursun. Säännöt on samat kuin aina ennen ja tilannehan on nyt 1-1, joten tää on niinku ratkaiseva ja viimeinen Game of Splash. Eli nyt on niinku oikeastaan kovat panokset. Ja viime vuonna häviäjät joutui tekemään kolmosesta saksalaisen, niin tänä vuonna pistää vähän vielä rankemmaksi. Eli tänä vuonna häviäjät tekee Russian saunan. Eikä se kolmosesta? Ei kolmosesta. Ihan ykkösestä, mut silleen se on silti aika paha, joten nyt varmaan toivottavasti jengi vähän niinku pistää kaiken peliin. Ota joku KPS. Voit tässä päättää, että kumpi aloittaa, joo, nimenomaan. Okei. Yes. Ei varmaan aloiteta, me aloitetaan. Kyllä me aloitetaan. Kirjaimia annetaan niin. Meidän vuoroa. Okei, no me aloitetaan. Ella on kapteeni, niin eikö En mä tiedä mitä mä teen. Tarvitaan vähän miettimisaikaa. No niin, laitetaan kisa käyntiin. Tässä kohtaa kommentoi alas, kumpi voittaa, lehmät vai mursut. Kyllä mä veikkaat lehmät, mutta mitä mieltä sä oot? Ja painokaa tykkäystä ja tilaa se kanava, koska kohta sattuu ihan varmasti, sen mä tiedän. Täällä on ihan sairaan kylmä. Mulla on visio, mutta mä en tiedä silleen, onko tää hyvä eka hyppy. Mut katsotaan. Ykkösen taso, tää on harvinainen. Yleensä hypit tästä. Mitä tulee? Jännitys. Niin muuten mä oon nähnyt, että Ella on käynyt legendrikymillä. Yeah. Oi vitsi, Ella on käynyt treenaa, mutta on Katjakin käynyt treenaa. Totta. Ei. Ella on treenaa kovaa koko vuoden, me ollaan valmistauduttu. Oh, yes. Mennään päälle ja sit se on vähän kiusallista. Ok, Ella tekee taktisen, kun se ei kertonut mitä se lähtee yrittää, niin tohon on niinku pakko vastata. Jotenkin mahalta ja kärryn päällä, jos käydä heittää. Manifestasin sen, kun mä sanoin, että mä tyyliin lennän päälle, sit mä lensin päälle. Jep. No, onks meillä vapaa? Ja Katja on kyllä hyvä näin. Ella tuli uimari myös. Joo, täältä ei voi nousta. Siellä on kato niin lämmin täällä Suomen kesässä, niin kyllä mieluummin jään tänne vilvottelemaan. Sairaan kylmä. Aletaan sendoa. Santtu ei oo tullut pelleille. En. Pää mennä. Tää mennä. Tää on punnerussa kuin Ilari Mettänä konsana. Joo, Katja. Päivittää! Täydellinen! Ei se noin puhdas kuuluis olla. Tilanne on nyt se, että ei oo kellään vielä kirjoita, tilanne on 0-0. Ja tässä kohtaa mulla muistuttaa, että jos sä feilaat sun oman tempu, niin vastustajajoukkuehan saa niinku haastaa se. Sit jos ne onnistuu, niin sit taas mä saan kirjaimen. Eli high risk, high reward, niin sanotusti. Eli okay. Seuraavaksi Ara lähtee sendaamaan. Tää on ihan taktikointia. Joo, on mietitty gameplani, niin joo, nyt on Ara vuoro. Nyt kun on tälleen aamu vielä, niin ei tee mieli tehdä mitään isointa, mutta mulla on kyllä yks tynkä mielessä, niin sanotusti. Niin semmonen ihan lepposa. Siis kyllä noista molemmat varmaan pystyy siihen, mutta mä en tiedä uskaltaa. Lähdetään kattoo. Mennään tonne vaikka. Mitä sä teet? No eihän sä tarvi heti sanoa. Ei kädet taskut. En mä nyt no-handeriin lähet vielä tekemään. Vaikka siinä kyllä heräis viimeistään hyvin, mutta ihan 5 metristä niin. Veikkauksia seuraavan temppuun. Se kantaa jotain tuolia tuonne. Se on vähän liiankin mukavaa olla. Miks tuolla on tuoli? Näitä uusia vesikauhushow-juttuja. Mä näin mitä kävi viimeksi tikkaiden kanssa. Ei, katsotaan, tuleeks ländäksi vaan tohon vitosen alle. Apua! Joo, lähdetään tällaisella liikenteeseen tänään. Pelottaa vähän, mulla vähän pelottaa. 3, 2, 1, se on pakko te. Arvaaks mä? No niin, ok. Vitosesta backkin jo pelottaa, mutta nyt kokeillaan samaa penkillä. Let's go! Hyvä Vellu! Oli puhdas! Oli paremmin kuin mulla vaan. Jep, puhdas. Se oli tosi hyvä Vellu, tuu meidän näytökseen. Ai, ei tullut kirjeitä vieläkään. Huomaa, että on finaali kierros, että jengi kyllä tekee. Hui! Viime vuonna ei ole tehnyt kukaan varmaan. Ei todellakaan. Yes, mä en joutunut tekemään. Ai, en olisi uskonut, että Vellu tekee, mutta pakko arvostaa. Mä ajattelin, että olisi niin kuin Ninolle, mutta Nino pääsi kuin koira veräjästä pahemman kerran. Hyvä ja taktiikka on säästää Ninoa niihin pahoihin oikeisiin temppuihin. Verkun kunniaksi tehdään ei tehdä milkkistä, mutta tehdään niin kutsuttu kolmosen ponnusta triple pumper. Triple pumper, ok. Onks ne ees temppu? Sauna team and fish. Mulla on ihan huvittavaa, ettei sille vielä ainakaan jännitä. No Santu hei niin ihan selkeästi. Hei, triple pumper. Isot pomput on. Jäätään pomput. Aamu kankeu. Ottakaa niin. Älkää naurattako. A few moments later.
Ja kuva eikin kostu aivan lämpimääräksi. Okei. Ai jos ei saa 3 kertaa saa peilin. Niin. Santeri Vini! Joo okei, okay. Pitää toi, mikä se oli, Hitler Blumpler yrittää tehdä perään. Vähän näytti hazardilta. No niin! Suoraan naamalle. Jos oli 2, niin se on kirjain. Taisi ollakaan. Tässä, jes. Nyt pitää laittaa ihmiset vähän kerrointa peliin meinaan. Me otettiin ensimmäinen kirja. Tää on siis 3 poikki, eli spaa ja nyt täytyy alkaa pelaa. Loppu peleille. Tää on mentaalista peliä, tää finaalikierros pitää niinku laittaa oikeesti. Joo, tiedätkö, aivot käyttöön. Ja Katja käyttöön ennen kaikkea. Katja käyttöön. Katja käyttöön. Jännitys nousee. Tää on mukavaa. Tulee ihan kesä. No niin ihmiset, täältä tulee temppua Katjalta. Ohi, hyvä! Tää tuntii ihan uimahyppy tyylillä, sillään niinku... Tässä he sanovat. Eli eteenpäin, tupla fulli. Mä oon saanut Trumpalta niinku melkein ton, mut en oo saanut ihan tota, niin en nyt oikein tiiä. Ella, osaatko sä se, mitä Santtu sitten tekee Katjan jälkeen? En mä tiiä. Eiku niin, Vellukin voi vastata silloin jo. Se on ninkeli niinku selkittää. Sehän on ninkeli. Tee se 1.5 ja jatka vähän ylipyörimistä, jos se tulee näin. Niin. Joo. Miten päin 1.5? Täällä mietitään ihan niinku tosissaan. Tää ei oo mitään leikkiä oikeesti nytte. Tästä mä tykkään. Nino pääs Vellun private legendrik kurssille. Tästä moni maksais. Hyvä Nino, kovaa luottoa. Nino! Ottakaa nyt, me pitää miettiä rauhaa. Mitä me mietitään? Mun veikkaus on, Nino tekee 7.20 kartsa. Ei, sattuu! Nyt rauhoitut ja keskityt. Ottakaa nyt. Kohta tulee niinku kirjaan ihan vaan ajan pelosta. Ei enää jalkaa. A few moments later. Pist. Ei ollut kyllä. Tähän on 1.5 täysin. On se 1.5. Foamille, niin se olisi taas 1.5. Kurssit ottaa sitä kirjainta, eli tilanne on niinku SS11. Panokset vaan kovenee ja kenes vuoro se on itse asiassa meiltä? Tehän Santun vuoro on. Okay. Minä olisin vastaa. Niin, mun mielestä. Yksi aika niinku tosi varma ois. 10. Eikö se olisi aika? Noniin, Santerin vuoro. Oi, nyt päästiin asiaan. Tää on sakkia. Semmosta klassista meininkiä niin tähänkin videoon. Santu on kattonut Zero Zero Nationin videoita. Kato miten se kävelee, kato. Ihan päällikkönä. Noniin, nyt on tästä kirjata kavereina. Tää on nyt Santerin temppu, mitä mä pystyn tekemään. Tyylillä vaan. Tää on Kardajärvellä harjoitellut. Ai. En oo ikinä tehnyt. Hypännyt ikinä kympistä. No vaan tavallisesti. Haluuks olla eka tota nainen, joka tehnyt kympi kartta? Haluu, mut mä en uskalla. Mä en oo siis tänä kesänä edes ollut täällä kertaakaan ja nyt on jo elokuun. 3, 2, 1! Pistettä! Mikä kartta? Hieno! Pystyykö Ella tai Vellu vastaamaan? Se jää nähtäväksi. Tässä on silleen, että ei saa vastaa 2 kertaa putkeen sama tyyppi. Niin Nino ei saa nyt vastata. Tähän olisi Ninolle helppo. Niin se tarkoittaa sitä, että mä saan vastata tähän. Nino alkaa keksiä omia sääntöjä täällä yhtäkkiä. Joo, ei näin voi mennä. Epätoivon merkkejä. Niin katsotaan, vastaako Ella tai Vellu. Santtu, my man oikeesti. Oli tyylikäs. Mä en kyllä pysty tohon rehellisesti. Kyllä mä toin joskus mun elämässä teen, mutta tänään ei ole se päivä. Ja Vellu. Mäkään en halua kuolla. Mä en ole ikinä hypännyt kympistä edes jaloilleni. Jos meille tuli tosta siitä mun 720 kirjaa, joka oli tavallaan... Se oli 1.5, totta kai siitä tuli kirja. Mut entä mun vastaus tähän? Ai menee se idea sit kokonaan. Ellette te haluu lähteä, sit sä voit myös vastata 2 kertaa putkeen. Ei. Ei lähdä tohon linjalle. Koittaakaan tällaista teerenpeliä. Nyt alkoi. Onko meillä sit SP? Ootteks ihan varmoja? Eiks Vellukaan niinku lähde haastaa? Hypätä kartsan kympistä. No en mä voi. Siinä voi käy. Ai mitä siellä on käy? No vaikka Vellulla on lapsikin, se tarvii sitä. Muut voi kuolla. Annetaan sitten mursuissa kirjainta. Hyvä Santtu. Oli tyylikäs kartsa ja tilanne on nyt se, että se on SPS. Mut teillä tulee nyt P, koska Vellu sentään. Joo, Katja. Toi on muuten paha. Sit Vellu kohta. Okei, me tarvitaan nyt kirjain. Täytyy miettiä tarkasti. Mun suunnitelma on mennä tekemään klassinen temppuni, eli kärryn pyörä suoraan tupla gaineri, tuplabäkki yhdeltä jalalta. Mä olin maailman eka, joka teki sen maassa vuonna 2011 ja 7 vuotta kesti ennen kuin joku teki sen. Nyt katsotaan, uskallanko tehdä sen 3. Kolmasen taso vai? Joo. Mä vihaan näitä. Näitä Vellun 3. tason juttuja. Näin on mun juttu. Ei varmaankaan muukaan meiltä näihin pysty mitään sanoa. Joo, kyllä mä Aran kutsuin heti tänne mukaan. Voi. Viimeks mä tulin tää rihan naamalta, kun mä yritin fullin takaa. Kunhan mä en osu tohon reunaan.
vähän sinä pomppaa. Jäi vähän pomppaa kyllä. Oh my god! Etsäkö, mä oon ollut 2 päivää pelaa jääkiekkoa, mun jalat on ihan puhki. Mä en tiedä yhtään miten tää voi lähteä, mutta Civello on kyllä yksi paha äijä. Tavallaan mun pitäis pystyä tekemään. Just se, että niinku ei missaa sitä, vähän niinku Ella on se ykkösen. Ihan eka. Mutta ihan sikana äijä. Pakko myöntää, nyt kyllä pelottaa. Kannattaa ottaa kirjain vaan. Ei Nino, älä yritä. Nino yrittää päästä päässä. Se on pakko tehdä. Oli, olihan se! Se on siinä, se kova! Se on meikäläisen vuoro. Pitäisiköhän laittaa vähän tuota meininkiä peliin. Meininkiä! Mitäs se on? Katsojat on aika paljon pyytänyt koko kesä semmoista hyppyä kuin kympi saksalainen. Miltä kuulostais? Haluaisko kukaan lähteä siihen mukaan? Ei. Minullakin olisi vastausvuoro taas. Ella! Vitsi kun mä en itekään halua tehdä sitä, niin kuulon miettiä. Tässä kohtaa ihmiset kannattaa tilata tää kanava ihan oikeesti, koska nyt laitetaan vähän kroppaa likoon. Ja en mä voi jättää mun joukkuetta pulaa. Et vaikka sun on pakko tehdä se, koska mä en tee sitä. Mä käyn nyt pissalla, niin tota. Mainoskatko. Joo, mainoskatko tähän väliin. Se kipu on ihan järkyttävää. Se on vaan niin se alku, se tunne, sä et halua tulla pinnalle sen jälkeen. Vitsi kun mulla on näin heikkoja. Toiset vetää, niin niillä on semmoset uimahousut sortseen alla. Se auttaa, joo. Me ollaan nähty itse teossa, niin meillä ei ole mitään. Meillä ei ole mitään. Vitsi, että on hyvä BetSafe-mainos tässä. Hulluja hommaa. En kyllä tee toista kertaa enää tänä vuonna, se on varma. Vähän sydän hakkaa itselläkin. Tää on maailman helpoin temppu, niinku temppuna. Maailman helpoin? Temppuna. Niinku, eihän toinen vaadi mitään. Niin, ei. Etäks sä aika? Hits! Tää on ihan suoraan sanotusti, se on pakko tehdä. Ihmiset, please tilakkaan. 3, 2, 1. Sit mennään. Ai. Ei tuu tippalinssiä tai mitään, ei tunnu missään, ei satu yhtään. Sattuu ihan sikana, kyllä se kannattaa kerran kesästä tehdä. Se on semmonen ihan kannattava juttu. Meinas tuo itku. Laita tuota hiukset, jäätävä kajakaus. Mursujen takia, vielä mua ei satu, mutta nyt sattu. Moi moi! Moikka! Ei tuu pintaa! Se on hengissä. Nyt se tuli kunnon aallot koko paikkaan. Ei saa puhua vielä mitään. Ei oikein pysty uimaan. Ei tuu kirjeitä tästä, mutta tää oli niinku pakko tehdä. Että tää on läppä, kun yleensä kun tyyppi tekee saksalaisia, niin kaikki on silleen, ei tunnu missään, ne on coolisti, ihan leijana. Mä niin on itkeä tätä, että sattuu. Mutta ei sitä voi kieltää, että onkohan nyt jotain pientä. Pientä jälkeen. Mitäs sitten? No ei ainakaan muu varo. Uskallakseen hyvätä kolmasesta. Meidän täytyy käyttää hyödyksi tätä niinku tason oikeastaan päällä jotain, mitä ne ei saa. Niin. Oi! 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 Se piti olla 360 kartta! Se oli! Ei se ihan ollutkaan! Tilanne on, että Mursuilla on SP ja meillä on S. Ella epäonnistui äsken ton 360 kartsaan, niin nyt jos Katja tekee ton onnistuneesti, tarvittaa sitä, että lehmät voittaa. Mutta ei mitään paineita, Katja. Hyvä, Katja! Hyvä, hyvä! Oliks se siin? Winner takes it all! Te tiedätte mikä aika se on ihmiset! Ai. Oli hieno matsi ja näin, mutta mikä hienoita? Niin Vellu teki tän kaiken samalla tulevalla isäksi. Mursut pääsee vetää vähän russia saunaa ja me päästään nauttia kattoo. Ja historian ehkä viimeinen Game of Splash oli toistaiseksi varmaan siinä. Niin tota, tippa tulee melkein linssiin, että on tää ollut hienoa. Niin. Ja tippa tulee ja toisille tulee mustelma selkään ihan just. Vai? Haluatteko te tätä lisää? Yleisö! Jos PT Vatonen syö Ninon kanssa sen banaanin nytten, niin sit voi olla, että tulee lisää. Mennään kiduttaa meitä. Oi ei, nyt mulla tulee huono omatunto. Kiitos Vellu. Iso kunnia, että oot ollut. Kiitoksia. Rinkeli. Me otettiin sen. Vella, hieno ottelu, hieno ottelu. Pohti myötä, että vähän tulee semmonen paha omatunto, mutta mutta ei niin sitten oikeestaan tuu. Rutisimmässä niin pieni sadisti herää ja vähän nauttii, kun ne vetää sen. Ei siinä mitään pahaa voi kuitenkaan käydä. Miltä se tuntuu nyt? Ei mä haluu tehdä tätä! Sattuuko tää? Terkkuja!
äidille. Oli kiva tuntea ja kommentoi, jos sä kannatit mursuja. Me halutaan tietää, oliko niin meilläkin. Niin, totta. Mä tiedän, että ja ihmiset, antakaa nyt tykkäys tästä hyvästä tälle videolle. Joo, tilatkaa Terno. Just näin. 10 000 tykkäys, niin tulee vielä video. Joo, joo, 10 000 tykkäys, niin tulee vielä video mun kanavalle. N-I-D. Nyt. Ai ai! Ootteko kunnossa? Se oli rehellistä! Nyt on hyvä lähteä tästä futistreeneihin. Nyt lähdetään pelaa jalkapalloa, koska meillähän on jalkapallopeli tulossa, niin tulkaa katsoa sitä. Tässä ollaan viimeistä kertaa vielä joukkoittain. Nyt voittajille tottakai palkinnoksi ihan niinku upo uusia. Se on pakko tehdä tarroja. Oikin voi laittaa tietysti MacBookkeihin tai iPhoneihin tai mihin ikinä haluukaan. Niin annetaan nyt mursuillekin lohdutuspalkinnoksi. Niin, kiitos, niin, ei satu enää. Niin, kato, ettei tarvi ihan tyhjikäsi hima lähteä. Ja tilakkaa ihmiset näitä kaikkien ihmisten kanavat. Sen mä haluan sanoa. Tai menkää LTGlle treenaa, niin... Jos tuutte käymään, teette joku tosi kovan tempun, mä saatan antaa suoraan täältä Splashilta näitä tarroja noin palkinnoksi. Ei kai tässä muuta. Meinaa ihan herkistyy. Ehkä tarina jatkuu, ehkä ei, mutta... Yksi Ara jäi tänne maailmalla muistaks, mutta... Eikä siinä. Se oli Ara. Se on Marko. Se on Marko.